Lääkäri, potilaalle täytyy kertoa suru-uutiset. Sinulla on enää vain muutama päivä elinaikaa. Onko enää mitään tehtävissä? Meillä on yksi kokeellinen hoitomuoto, mitä voimme vielä kokeilla. Täällä on tämmönen YouTube-kanava kuin Veetu. Sun täytyisi tilata se. Vaan se voi pelastaa sut. Eli jos et halua kuolla, niin nyt kanava tilaakseen. Aika rahvi. Moikka ja oikein hyvää ja aurinkoista aamua Rippistä. Mulla on tubemassit loppu ja mä joudun tänään oikeisiin töihin mun lempiravintolaan eli Subwayhin. Subway on aikaisemminkin ollut ihana ja ne on sponssannut mun video. Yllätin mun seuraajan 2 metrin subilla. Kattokaa miten jättimäinen tää on. Tää on niinku, tää on ihana. Katsotaan, että miten Subway ja sen menu pystyy yllättämään tänään. Mä oon nyt jo vähän myöhässä, koska mä oon menossa tänään katto, että miten Subway avataan ja tietenkin tekemään sen koko menuun, että mä voin sitten syödä sen koko menuun. Tää video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Subwayn kanssa. Toivotan mulle onnea, että mä oon myöhässä mun ekana työpäivänä, koska mun työvuoro alkaa ihan kohta. Eli nyt pitää kiirettä. Se on hullu. Jouduin herää tänään 8 aamulla. Ei oo todellakaan normi juttu tubettajalle herätä 8 aamulla. Tai mulle jotain. Jotain ihan uutta, jotain ihan järkyttävää. Hei, onhan video pakko aloittaa pikku mummo keissillä. Mä menin tonne rautatieasemaan Subwayhin ja ne sanoi, että ei ne tiedä, että mä oon sinne tulossa töihin. Mulla onkin ilmeisesti työvuoro alkamassa Ratinan Subwayssa, eli äkkiä kipinkopin sinne. Mä menin vissiin väärään paikkaan, oh my god. Ekana työpäivänä myöhässä ja vielä väärään paikkaan. Hello! Täällä on mulla nyt Subin oikee työntekijä Minttu paikalla ja se opettaa, miten musta tulee oikee Subway-artisti. Oliko se Subi-artisti? Sandwich-artisti. Okei, no mitä Sandwich-artistin työnkuvaan niin kuuluu täällä? No ensinnäkin kuuluu asiakkaiden palvelu ja sitten kuuluu todella paljon muitakin asioita. Se ei ole pelkkää sitä leivän tekemistä. Päästetäänkö me tekemään niitä hulluja keksejä? Joo, totta kai. Oh yeah. On sun lemppari-leipä täällä Subissa. Mä tykkään kaikista, mutta hunajakaura on aika hyvä. Sitten me ollaan ihan samaa mieltä tästä asiasta. Okay, hunajakaura. Kaikki mun kaveritkin tilaa aina hunajakaura. Tää on niinku pomo, jos tulee myöhästöihin. Todellakin. Joo. Ei parane tulla siis myöhästöihin niin kuin tänään. Leivät, ennen kuin ne menee uuniin. Tommosia ihan pieniä pötkiä. Koska soosit on parhaita ja mä oon hullu soosmään. Mun lempisoossi on teidän tulinen soossi. Mikä sun lempi? Ai tulinen soossi? Se on mulle aivan liian tulinen, mutta mä tykkään kyllä chipotlesta. No jänne, täällä alkoi hullu hälytys. Täällä on nyt valmista leipää. Nää nostetaan täältä tänne jäähtymään. Nää leivät on ollut tässä ja jäähtynyt, niin sit ne laitetaan tänne. Niin, et ne ei kovet. Kauan sä oot ollut Subwayssa töissä? 3,5 vuotta. Miten sä oot tykännyt olla täällä? Tosi kivaa mun mielestä tää duuni. Tässä on tosi vaihtelevaa ja monia eri vuoroja. Voi tehdä aamuvuoroa, sulkuvuoroa, välivuoroa. Täällä otetaan huomioon opiskelijat, että jos on jotain kokeita ja tenttejä tulossa, niin ne otetaan huomioon ja ei sitten ole niin paljon duunia. Okei, eli rento työnantaja. Oliko sulle joku lemppärileipä? Kanafajita. Kanafajita, se on priimaa. Paras työkokemus Subwaysta? Tämä on ehdottomasti paras kokemus, mulla on provinssi. Mä pääsin siellä tekemään subikojossa subia ja ihmisiä oli ihan hirveästi. Meitä oli tosi paljon työporukkaa siellä, niin meitä oli varmaan 10 tiskillä siinä samaan aikaan. Se oli tosi kiva. Sitten miten niin kun sä koet, että subi on valmistanut sua tulevaisuutta varten? No mähän on viihtynyt täällä tosi hyvin ja mä itse opiskelen tällä hetkellä restonomiksi, eli ravintola-alan esimieskoulutusta. Niin tää mun mielestä valmistaa mua tosi hyvin siihen, mitä tulevassa meinaa. Jos jotain johtotehtäviä tai sellaista vaikka, niin ravintola-alan valmiudet saa tähän. Sun pitäisi soittaa, kun sulla joskus jonain päivänä oma subi, minkä ravintolapäällikkö sä oot, niin mä tuun syömään ehdottomasti. Mahtavaa. Tähän näin. Ja terve! Täällä on nyt Subin tehokkain työntekijä ikinä.
Ja mä teen tänään mun kavereille, me testataan koko Subin menu, eli 14 kappaletta Subea tulee. Ja näytätte sinne kameran toiselle puolelle, kuka on mun päivän eka asiakas. Let's go! Let's go! Tänään tehdään virusti Subea ja syödään virusta Subea. Virusti Subea ja Leevi on semmonen tarkkailija, joka tarkkailee, että mä teen nää Subit hyvin. Ja tunnin päästä tulee tänne lisää porukkaa ja sitten me testataan koko Subin menu. Työntekijät sanoo, että tulee aika kiire ja pitää olla aika nopea, että saa tunnissa tehtyä kaikki ne Subit, niin ei muuta kuin aletaan hommia. Okei, nyt pitää mennä nopea, come on! Tärkein homma ravintolassa heti alkuun, eli käsien pesu. Tänne tuli oikeitakin asiakkaita ja mä koitan tehdä nyt tässä näitä meidän porukan Subeja. Ja katsotaan, tästä lähtee nyt ensimmäinen Subi Spicy Italian tekoon. Ja en edes tiedä, mitä tähän tulee, mutta lähdetään katsoa. Ensimmäinen virhe tuli jo. Mulla olisi pitänyt katsoa ohjeita. Tulee vaan kaksi just sivua. Mä vedin överiksi ja laitan kolme. Mitähän nappia piti painaa? Olisiko tosta? Ja tosta. Nice. Ja noin. Ja se on valmis. Ja ekaan Subi meni ehkä vaan 5 minuuttia. Ja meillä on 1.5 tuntia aikaa. Katsotaan kerätäänkö. 2 days later. Alright, kokki Veet on saanut nyt tuotteet kaikki valmiiksi. Mäkään hakee tuotteet, niin aletaan herkuttelemaan. Tästä tulee Subi maratoni melkein. Ei oo sentään 42 subia. Onneksi näillä ei ollut niin paljon tuotteita. Kyllä meillä on tässä 400 aika paljon syötävää. Tää on ihan sairasta. Moi, mun nimi on Sonia. Mä oon Luka. Ja mä oon Leevi. Let's syödään. Mistä jengi haluaa aloittaa? Täällä on nyt niinku vege, pepperonitoastia, kanafajitaa, steak and cheese, kinkkuu, kasvisjuustoa, takoo, meltti, tässä oli sitä tomaattia, tonnikalaa. Mä en tiedä, mä en saa mun omasta käsialasta selvää, että mitä tässä on, niin tää on mysteeri. Mysteeri Mikitin. Spicy taco varmaan. Lähti kanafajitta, paras subi mitä löytyy täällä. Mulla lähti beef taco, paras subi mitä löytyy täältä. Ja mulla Spicy Italian, ihan mun lemppari. Ei kaikki voi olla parhaita mitä löytyy, mutta mullakin on paras mitä löytyy. Eli mun lemppari on tää Subway Meltti. Mut sen takia subi on hullu mesta, koska täällä voi valita itse ne täytteet, niin periaatteessa jokaiselle löytyy jotakin. Steak and cheesein tästä näin. En oo ikinä syönyt tätä, joten lähdetään testaamaan. Kanateriakin. Joo, mennään sillä. Sonia ei tiennyt, että täällä on myös toasteja, niin mä haastan syömään toasteja. Vaihtoehdot on kasvisjuusto ja pepperoni. Valitsen pepperoni. Ensimmäisestä supista propsit, siellä oli suolakorkoja välissä, nekin on mun lemppareita. Tuolta näyttää toasti. Mun ensimmäinen subi syöty ja mä lähden seuraavaksi testaamaan tonnikalasussia. Tonnikalasussi. What do you mean? Alright, Sonjakin pääsee kolmannen pariin kalkkunatunnilla. Mennäskö subi Leevillä menossa? Nyt menee kolmas. Kolmas. Ja BMT. Kyllä vaan. Kolmannes mennään ja kanarinta. Jos Jesse Pynnösellä on sun mielestä isoja haasteita, niin ne ei oo mitään tähän verrattuna. Tää on ihan liikaa. Jep, paitsi että Jesse Pynnön olis syönyt nää kaikki subit varmaan yksi. Ja me saadaan just 4 nää. Olis kyllä kovaa haastassa, jos se ruokahaastassa. Haaste otetaan vastaan, jos semmonen tulee. Ja häviö myös varmasti. Me 4 vastaan Jesse Pynnön. Ja silleen meillä on pieni chanssi. Täällä alkaa olemaan kriittinen tilanne, koska mulla on tätä tonnoa vielä ton verran jäljellä. Luka on vielä aloittamatta se viimeinen kinkku, se on 4. Joo, tää on 4 kinkku ja niin kyllä tän nyt jaksaa vielä. Taistellaan läpi ja nyt kun Subea saa, niin kyllä syödään sitten. Tän jälkeen olisi 3 täynnä ja en tiedä, kyllä se varmaan pitää tää vielä koittaa safkaa ihan täynnä. Sonja on finissannut 3 kanssa. Meillä olisi vielä jäljellä vege kasvisjuusto. Sonja oli pukeutunut teeman väriinkin tänään, niin sä oot selkeästi tullut niinku hakemaan Subista töitä. Miksi Subin pitäisi palkkaa sut töihin? Tää on nyt työhaastattelu. Mä oon Subi-esimies, joka työhaastattelee sua.
pitääkö tähän vastata jotain järkevää vai ei järkevää? Haluutko töitä vai et? Lukaa kanssa töihin tänne. Niin, mä oon tässä melkein nää kaikki kohta syönyt. Mulla on tällainen ammattitaito näistä leivistä ja niin mä oon tällainen positiivinen nuori. Eli Suvi, jos kiinnostaa, niin voittoo vaan, niin meikä on täällä näin. No niin, ja jos teillä on siellä kaveriporukassa tai sä, joka katsoo tätä videoita, ja asiallisia äijiä, niin kuin Luka ja Leevi, jotka haluaisi tänne Subiin töihin, niin deskissä löytyy linkki, mistä sä voit hakea tänne töihin. Mun mielestä Subissa olisi ainakin aika kiva olla töissä, koska pääsis joka päivä syömään näitä hulluja Subin leipiä. Meillä on tossa semmonen Subin syönti haastattelussa, ja meillä on kaksi ylimääräistä Subia, niin haluaisitko tehdä ja yhtä muita syyä? No niin, ja ei tullut ruokahävikkiä. Tätä vaille tää homma on purkissa, siellä meillä on Lukaakin pari haukkoa. Hei, tässä vaiheessa tähän tulee näitten kaikkien hullien subisyömäreitten IG:t, niin käykää seuraamassa. Me nähdään seuraavassa videossa. Tilaa kanava ja hae Subille töihin ja kiitos, nähdään! Bye.